niin, lähdimme äsken joukkueen kanssa Malbekin metroasemalta, jossa tehtiin viime vuoden maaliskuussa terrori-isku, ja olemme matkalla Malbekin lähiöön katselemaan, mitä siellä näyttää. My dear, I'll give you 60 seconds to disappear. And if you don't get out of here, who knows? Cause I've been trying to find out if an angel bends or breaks. Tämä on Rue de la Noire, Molenbeekissä. Tämä katu ei tietenkään sinänsä eroa muista Molenbeekin kaduista. Tämä alue on erittäin tiheästi asuttu. Täällä on valtava lähinnä marokkolaisista koostuva muslimiväestö. Tämä on se katu, jolla yksi Pariisin terrori-iskujen päätekijöistä Abdeslam Saleh pidätettiin maaliskuussa 2016. Pidätyksen yhteydessä paikallinen väestö jonkin verran protestoi ja mellakoi, heitteli poliisia kivillä, ja muutamaa päivää myöhemmin, ilmeisesti reaktiona tähän pidätykseen, tapahtuivat sitten paljon näkyvyyttä saaneet terrori-iskut Brysselissä lentoasemalla ja Malbekin metroasemalla. Muslimien osuus väestöstä täällä on suunnilleen samanlainen kuin se on Ruotsin Malmössä, mutta sellaista niin kuin ruohonjuuritasolla ihmiset käyttäytyvät täällä rauhallisemmin. Sellaista matalan intensiteetin pahantekoa näkyy todella vähän. Täällä ei yleensä polteta autoja eikä rikata paikkoja eikä heitetä palokuntaa kivillä niin kuin Ruotsissa, mutta toisaalta islamilainen radikalismi on täällä erittäin suuri ongelma. Se on ongelma Brysselin päämoskeijassa, ja se on ongelma tietysti tällä alueella, ja se luo kasvupohjaa terrorismille. Alkaen Madridin terrori-iskuista vuonna 2004, niin useiden Euroopassa tapahtuneiden iskujen päätekijät ovat asuneet tällä alueella. Ja täällä on tehty useita takavarikkoja, joissa on saatu haltuun terroristeja tai laittomia aseita. Tämä on ollut keskeinen paikka, josta islamistit ympäri Eurooppaa ovat käyneet ostamassa laittomia aseita. Että tämä on jonkinlainen, voidaan sanoa, että monessa mielessä, että me olemme nyt ongelman ytimessä, kun me olemme Molenbeekissä. Kaduilla näkee nykyään poliisin lisäksi paljon sotilaita, sotilasajoneuvoja, mutta tämä on tietysti jossain määrin sellaista, mitä kutsutaan turvallisuusteatteriksi, että sillä pyritään luomaan turvallisuuden tunnetta tavallisille ihmisille, että virkavalta on läsnä. Mutta epäilemättä paljon suurempi merkitys on sillä pinnan alla tapahtuvalla tiedustelutyöllä, jota paikalliset viranomaiset yhteistyössä muun muassa ranskalaisten kanssa tekevät hyvin voimakkaasti Molenbeekin kaltaisissa paikoissa. Yksityisyyden suoja ja tietoturva on erittäin vaikea kysymys Euroopassa. Kaikki periaatteellisella tasolla myöntävät sen, että tarvitaan lisää tietojen vaihtoa, jotta pystytään seuraamaan niiden ihmisten liikkeitä, joiden liikkeitä on tarpeen seurata, mutta sitten kun todella aletaan puhua konkreettisesti biometristen tietojen keräämisestä, millä viranomaisilla on pääsy näihin tietokantoihin, niin sitten monesti varsinkin poliittisen kentän vasemmalla laidalla herää sellainen suorastaan vainoharhainen suhtautuminen siihen, että kenellä on pääsy näihin tietoihin ja mitä tietoja saa kerätä ja rikotaanko ihmisten yksityisyyden suojaa, mutta jotain valintoja on pakko tehdä. Jos halutaan taistella terrorismia ja organisoitunutta rikollisuutta vastaan, niin tietojen vaihtoa ja tietojen keräämistä on kehitettävä. Lopultahan nämä ongelmat, varsinkin terrorismin osalta, ne kohdistuu tietyille alueille, tiettyihin väestöryhmiin, mutta profilointi on punainen vaate poliittisesti. Se, että otettaisiin erityistarkkailuun tietyt uskonnolliset ryhmät esimerkiksi, joten silloin se valvonta on periaatteessa ulotettava kaikkiin EU:ssa asuviin ihmisiin. Se on tehotonta, mutta ilmeisesti se on niin kuin poliittinen korrektius pakottaa siihen, että sen valvonnan on oltava sitten laajaa. Meillä on paljon ihmisiä Euroopassa ja yhä enemmän ihmisiä Euroopassa, jotka eivät yksinkertaisesti jaa
länsimaista käsitystä monista asioista. Ja uskonnollinen fanatismi on asia, jota vastaan on erittäin, erittäin vaikea taistella, ja tämä on uusi normaali Euroopassa. I'm full of Canadian whiskey and spite. Again. Destruction and creation are the same.